semmoisia, että mä en pääse sinne. Sen pitää komentaa. Nimenomaan. Minä ainakin. Joo. Me sovitaan tänään. Se on ollut homoyhtyjä. Hei, jos sä nyt kuvaat tonne kuin. Ei oo pokkaa ottaa kahta askelta kerran. 247. Joo, jotain semmoista. Ei vissin sen jälkeen ilmestynyt. Kahdesta nimi. Joko sinne on muut maihin kanssa tullut mökskiin jo vai? Nurkki sä oot ihan paska tosta. No niin. Kato remmi. Niin mitä sanottavaa sulla oli armeijan jaoista? Armeijan jaoista? Ei mulla ollut mitään. Ei ollut mitään. No on ne vähän kummallisia. No niin, sitähän minäkin sitten. Jatketaan. Jalka pyyhkäsy! Hyvä! Vähän on tuollaista vanhusten paneeli. Tässä iltaohjelma tuhoutuu. Siinä hajoaa nyt kamera. Kotpalaipalat ymmärrät. Saako olla alasti? Saa! Pitääkö olla alasti? Kyllä! Hyvä! Nimenomaan alastonta peltsiä! Hop, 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 nössytetään tähän keskelle! Miksi täällä on housut kalassa? Kaikki valmiina! N, Y, T. Hei, kuka? Miltä tuntuu tämä ajatus? Voi olla, että sä teki pääskemästä lienniskenaario. No mun mielestä se kuulostaa oikeudelta ja kohtuudelta. Mun mielestä olisi väärin, jos mä nyt saisin mastoliäniskenaarion sen jälkeen, kun joku muu ei saanut sitä vuosi. Ami, haluatko kertoa vähän tästä pettymyksestä? Kyllä se niinku... Viimeinen luku on, että meitä on semmonen pari sataa kentällä tällä hetkellä. Se on ihan mahtava luku Noxbossa. Kiitos teille kaikille, isot aplodit! Jokainen pysyy elossa ja menee kontaktiin silloin, kun kontakti alkaa. Jos kontakti... Silloin kaikki tekee jotain vaikutusta, vaikka olisi kylpimies, niin kylpimies menee sitä, kun häntä lyödään mitään. Go, go, go!
vastaan! Kadonneen takakäden tikarin mysteeri. Tämä on vetänyt Ammu vaan!
12 mä oon ihan paskana. Hyvä reen. Pitäisikö meidän siirtää taas painetta tänne? Joo, varmaan. Mikä on tilanne? On on, mutta vähin okoja siellä heillä. Skenaario voitettu älyllä, ei voimalla. Mirka, miltä nyt tuntuu? Hyvältä. Jee. Yeah. No, oli aika mystinen skenaario kyllä. Että jäi vähän tavoitteet ja lopputulos jäi vähän hämäräksi, mutta mättöä tuli, että tällä mennään. Hyvä meininki on ollut ehdottomasti. Mä oon tykännyt hirveästi tästä tapahtumasta. Sääkin on ihan sopiva tähän tappelutouhuun ja meininki on hyvä. Osuun tollaistu reilusti ja heidän tapahtumaa olette saaneet taas aikaiseksi. Kiitoksia Etusboro. Pysäytettiin niiden hyökkäys. Me lähti respaamaan, käveltiin puoleen matkaa, otettiin ne uudestaan sisään ja lähti respaamaan. Ja sen jälkeen niitä meni koko suurasapoppo pellolle, niin mä sanoin, menkää pitää niitä. Ja sitten niille ei 20 jää tielle, me rullattiin siitä ja juhtettiin toi tynnyrimalli. Täytyy antaa kreditsiä, että siinä kun se rämä tuli tonne kentälle, Hufnar Vorna pääs tosta, ne löi ne hattivatit, mitä siinä oli. Ja saman tien rämää kylkeen, rämä jäi siihen bussiin ja saatiin hakattua se siitä ja sitten siinä olikin vapaa baana sen jälkeen. Aika hidaseksi vetää. Kerro vähän äskeistä skenaariosta. Kerro vähän. Mitä?
koko! Vähän, koska se 5 minuutin pulssirespa, niin ne ei respa välttämättä silloin, kun ne juoksee sinne. Ne, jos me juostaan nopeasti, niin sitten me voidaan voittaa. Niin voidaankin, mutta mennäänkin, että silleen, jos me taito on tosi pitkään ja sitten saadaan voittaa sinne, niin siinä vaiheessa se on ollut myös vastaan. Saatana. Jumman kautta. Kauskenu alkuun. Minuutti. Mut mun mielestä ei mene välttämättä kivellä asti. Otetaan kohon silleen lähelle, että on lyhyt matka meille. Mutta jos me tossa hävitään, niin se on meno sitten. Et se lippu täytyy vielä ainakin vittuun, siinä saa sankaritekoja tehdä sitten. Oma lippu täytyy tehdä. Mutta niin, mut meille, ja siis me ollaan vahvempia metsissä kohtaamisessa. Meillä ei ole nyt mitään hidasteita, niin tapetaan sille liikettä ja pussitetaan. Onko jo minuutti? Kuvat voi kuolle syöpeen. Mikkel ja paikalle, joka tietysti suunnitelma. Mä kävin vasta lipun kuolle, niin vedetään ihan sama. Me vedetään vaikka tähän näin. Tulkaa te sitten vaikka siihen oikealle. Missä meidän resko? No, se on tullut ihan täällä. Paine on kova. Kyllä. Kaikki olette läppiä! Lähin himoa. Mä oon yksi vitulla. Enkä kerro kenelle. Meidän oikealla puolella on jo vihollista. Ville! Mitä oli heikko? Miksi meidän jousiampujat tuli ei yhtään kilpeen täällä? Vitu pistu kun meillä ei oo. Noin. Paskattaa. Ei löskää noita! Lippua tuolla! Ei taas paljon löytyä. Aluettaja valmistautuu. Arvonen imperiumin tiedustele toimintaa. Tulee sen lipunkaa tänne. Loistavaa!
Grantti! Varo oikealla, keihä. Kaikki kuolee. Jouset, ampukaa, jouset, tulta, tulta, ammu, kaikke! Ammu, niin paljon kuin lähtee kovempa, ammu! Ammu! Meillä on niiden staff, okei. Missä meidän lippu on? Missä meidän lippu on? Hyvä leipo! Väännä! Sido! Hieno! Olet perse! Trappa! Tiedätkö mitä Jussi kohta tapahtuu? Tiedätkö mitä Kevu huutaa? Antti käy vaihtaa itse! Oli aikaa! Minuutti! Tyypit! Tänne näin! Joo! Paljon aikaa respoa. 3 minuuttia! 3 minuuttia! 20! 3 minuuttia, me syöttää just tonne. Ja sitten kun respataan, niin nämä lomia hyvien väliin. Respa 10 meidän lippu on. Meillä on niiden spavni. Nyt! Kirmarit ja lippu tänne, ei tieto. Otti varmaan ilmi. Kirmarit ja lippu, huutakaa lippu tänne. Lippu! Teillä on spavni hallussa. Oli. Nyt on okay. Respasi, ei ole varmaan enää, mutta te taas joutuu rynnyt tänne. Meillä oli myös sitten lippu hallussa. Nyt yritetään viedä lippu. Mitä? Me saatiin niitten lippu vähäksi aikaa. Joo, me saatiin ne parinkin kertaa. Oot sä koulupeltsi? Heti kun oma lippu on henkisi. Heti kun saadaan oma lippu haltuun, te tiedätte reiti, niin viekää se lippu maaliin. Et meidän ei tuoda hirveästi ryhmä. Postittakaa! Tehkää niistä koiran makkaraa! Tehkää koiran makkaraa! Purtta puffeen! Älkääkö mökkeihin tai telttoihin muhimaan, vaan tulkaa katsomaan. Saanko perkele jäädä kuitenkin? Ei. Jos perkele meinaa jäädä, mennään soihtujakaan hakemaan ne pois. On. Poltetaan teidän mökit. Mulla ei oo muuta, Ami. Ei mullakaan enää mitään. Tilanne, kumpi voit tiedä? Päivä oli. 3 jätkällä tehtiin enemmän kuin 20 linkinä. Mikä tulee takaisin kohta? Ei sieltä pääse. Mutta on mentävä, me hävitään tää. Okei, sitten se lähtee takaisin samaan suuntaan. Se laitetaan turpa oikein huolella. Yksi respa taas turpaa, kun voititte. Okei. Okay. Se veti kun ne touchdownit. Niin oikeestihan se on niinku oikeastaan mun ansiota, kun mä lähetin ne silleen. Joo. Yksi ohjelma. No niin. Ha ha ha!
Pelatkaa aikaa. 7. Oho! Ai ai ai! Mitä vittua? 10. Voisko joku nyt? Ei voi. 7, 8, 9. Skenaariot alkamassa, kaikki myös telttan alueelta. Tuletteko asunut kolmanneksella? Se oli vaan jättänyt jotain niitä asuun maaleista. Joessa olevan henkilön saa tappaa. Joessa olevan henkilö saa käyttää kilpeä, hän ei saa taistella takaisin. Rikkoo immersia, mun mielestä pitäisi kontata leikki uimista. Juri voi mennä konttaamaan sinne skenaarion ajaksi. Mä himas larppaa ja... Juri, miltä nyt tuntuu? Ihan jepa. Harmittaa, ettei pääse osallistua tänään, mutta... Sulla on päällä vaan teepaita. Joo, mä... Mulla... Vitun teepaita. Niin. No niin, pojat, kertokaa, mikä on fiilis? Mikä on fiilis? Tässähän Ecstasy of Goldi soi äskettäin, niin tapahtuma alkoi tässä ilmeisesti on aamu. Vai? Nimenomaan. No bonkkis, mikä on fiilis? Fiilis on vitun tuts. Räkejä tulee satamaan ja sivuasella tehdään enemmän tappoja edelleenkin kioskilla. Yeah. Herra Suomen mestari, mikä on fiilis? Mikä on fiilis? Ihan jepa. Nyt tulee käyttöstä. No Joonas, onko viimeisiä kommentteja? Mitä tapahtuu? Tää on voitettu taas. Tää on selvästi. Jaanas, viimeetkö fiiliksi? Tää on ihan vitun mahtavaa, mulla on nyt keihäs. Jää. Yeah. Toi pientä kommenttia. Tunnelma on katossa ja vielä nousee, eli katoo läpi tässä. No Jaana, vähän kommenttia. Oi vittu, mikä tapahtuu. Tää on silleen, että ennen tapahtumaa miettii vittu, kun on kerran vuodessa, mutta nyt miettii, onneksi on vaan kerran vuodessa. Noniin, goblinit, mikä on fiilis? Hyvää kakkaa. No
Ai, jotain näkeksi. Jätkät hei. Joo. Tää rankkaa tää järjestäminen. Ja päästä ylös. Me voidaan reagoida aloitteeseen. Korpit, miltä näyttää? Viimari, siellä tulee muutama. Korpa! Mikä on fiilis tästä tapahtumasta? Kiitos Noxbullen vuoden häröimmästä boffaustapahtumasta ja flunssasta.